Terve kaiken meikäläinen on Energy. Täällä on myös mukana Mister... Homo! Mister Nuubi. Homo! Mister Nuubi. Homo! Kyllä te kuulette sen Mister Nuubi. Olen minä. The fuck, Mister? Voisit kertoa mitä me pelataan? Ei mun tarvitse, kaikki tietää. Minecraftia. Joo, Minecraftia ilman blokkeina. No on täällä kyllä paljon. Deng. Täällä on selvästikin homoja käy. Snowy like that. Tässä pelissä tällä hetkellä on kannabisbileet menoilla. Tällä kertaa minä pelaan ja seuraavalla kerralla on hänen vuoro pelata. Taas. Ja siellä on... Jep, kannabisbileet selvästikin menoilla. Hei, pystytkös mennä nyt Vittu tätä... tissiä näkyy, No kato. pystytkös mennä taulujen sisällä? Et? Kokeile kaikkia tauluja. Kato, tissiä. Oi. Ah, mela. Voi mela. What the fuck? You are coming. Nää Marjosta. Thanks. Siellä on homoja tauluilla. Kiitos. Eikö mennä raiskamaan ton? Miksi? Miksi? Snowy like Kuinka pitkä me video me tehdään? 5 minuutin kuten aina. Mulla ei oo ajasti käynnissä. Laita. Mä laitan 4 minuutiksi. Joo, koska tässä on saattaa mennä jo 1 minuuttikin. Tai 2. Laita sä niinku 4. Nyt sitten älyttää. Kun on mennyt 4 minuuttia, joo. Noin. Aloitettu. Jos osuus niin. Nee. Vaikka. Niin, meikän oma setti. Ai saatana. Vittu sieltä saatana. Ammutaan. Homoja. Tällä. Niin mä alan tekemään niin sitten näissä mun TF-videoissa ite taas, että meikä pelaa aina videossa yhdellä klassilla nyt päätin. Smoke weed like Salam shaker. Me köppää tonne. Oi saatana. Ai. The fuck? Oi saatana. Ei kun. Smoke weed like that. Mun kaverit ei tykkää tästä pelistä. Vastakot vittua sitten. No niin. Vittu söitiin. Se on sitten aika paskat kaverit. Suurin osa niistä on läskejä, morsuja. Skybox. Joku on päässyt vissiin Skyboxiin. Joo, miten ne? No, ainakin tuossa joku oli kirjoittanut I'm Skybox. Mitä? I'm Skybox. Olen Skybox. Se taitaa tarkoittaa tota. No niin. Ui. No mä en tiedä mikä on Skybox. Taivaslaatikko. Niin. Mitä? Ui vi... Se homo se väri skoutlainen valmis. Mikä vittu kun tappaa ton yhden tuolta helvettiin. Yhden paska... Mä tapaan ton yhden paskakikkaren tuolta. Niin se vie turhaa Aika hyvä paskakikkare. Niin se vie turhaa tilaa täältä pelistä. Se pitää magnittää. No pois! Vittu! Smokes Moe like that. No
Niin, Minecraftihan tää on. Niin. Lopussa en sano mikä tämä oikeasti on. Mutta tällä hetkellä tää on Minecrafti kaikille. Elikkä kulkuset soi. Niin kulkuset, rievu hehkäilee. Puhutin Spencer here. I need Spooty Spencer here. No. Smolik tai Kiitos kaikille ja... Ne saa vielä loppu. Tulee sulla. Mitä sulla on kiinni? No kun tuolla. Ei vittu. Noniin, sinne meni. Noin. Nyt minä voin paljastaa mikä tämä oikeesti. Tämä peli on siis... Kaikkihan tietää TF:n. Eli, no sanotaanko ihan kokonaan se nimi? TF2. No, Team Fortress. Niin, Fortress 2. Niin. Noin. Eiköhän tää... Katsotaan, että kumpi laittaa. Epic! Eeppinen taistelu tässä lopussa. Vittu! Vittu! Huijareita! Huijareita, saatana! No, no, minä olen tietenkin vanha kunnon seksiseppo. Nyt sit minä... Näytä tää vittu. Kokkosenervi. Mä oon seksiseppo. No, ja Meikäläinen on Energy. Ja meitsi on Mr. Nombi. Ja se on tältä erää sitten